6% akku jäljellä, 5. Ei huono. Elämää iPhonein omistajana. Kyllä. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä käytän tätä, niin katsotaan millainen tää on. Ai saatana. Odotas vähän. Älä messi eteen. Okei, se noinkin. Ei ole ollut ketään enää, sieltä tulee roppusesta. No mennyt sisälle, saatana opina. Ei muuten, haluatko nähdä jännä tämmösen jutun? Tiedätkö sä mikä tää on? Mä oon tarpeeksi vanha tietämään, joo. Tää on siis pelaaja, joka kuoli, niin häntä niinku kunnioitetaan tuolla. Aa, okei. Okay. Joo. Ai, tää oli hän ei kuollut pelkästään. Hän kuoli niinku ihan niinku in the real life, että hän ei kuollut pelkästään pelissä. Jos mulla olisi jokaisesta tommosesta, niin tää olisi koko peli vaan omistettu. Olevittasä. Meinasin just sanoa, että täällä olisi saatana koko... Tää olisi just vitu arcade tää paikka. Kyllä. Taisi olla mahtavin arcade paikka. No nyt jos sä oot paukuttaa konekiväri, niin anna mennä vaan. You dumb fuck! Die in the name of law. Love, eikä law. No, sama se kumman takia kuolet. Kuhan kuolet. Kuhan ammut. Niin. Ai säkin oot kalamiehiä. Kyllä. Mä. Tulee nyt sit tuolla... Mulla on sit ku tää loistavalla rangella varustettu hauli. Saataisko me tähän oikeesti maaliin? Siis onks tää mahdollista? Ja ei tässä on menny vasta ku mitään. Kuinka tässä on aika 12 minuuttia vai? Ei edes 3 minuuttia menny. Jumalauta, siis me voidaan taputtaa toisemme nyt olkapäällä. Tää oli meidän aika vitun. Ollaankohan me Vodenkaan kanssa oltu ikin näin nopeis? Mut hei, tästä jäi video todisteeksi. Mä Taara tehtäis, että mä leikkaan, että on niinku täysin lyhentämättömänä. Muutenhan mä poimin kaikki hauskoja kohtia tuolta välistä. Mitä? Mä sain kaksi, sait... Mä olin eka. Sä olit. Mä sanoin, että sä saat tekee. Se pitäisi olla MVM, Most Valuable Matusvare. Kyllä.